jossain vaiheessa korona normalisoituu ja lentokoneet alkaa lentää ja me päästään kotiin. Mutta pikkuisen vähän ärsyttää tässä vaiheessa, kun tekee tämmöistä ASMR. Jotenkin tuntuu, että kaikilla mulla on niin superhiljaista sieltä taustalla, että mulla on tää niinku lentokoneet ohjaavia autoja, haukkuvia koiria, huutavia lintuja ja sitten nämä loputtomat niinku nurmen ajamisshowt. Bear with me. Toki mun pitäisi ehkä jossain vaiheessa tehdä muutaman taas sieltä kaapista. ASMR. Mutta jotenkin on niin paljon mukavampi olla täällä muualla kuin kaapissa. You know. Älkää ihmiset olko kaapissa. Kaapissa olla minä ajan turhaan. Tulkaa pois kaapista. Täällä on paljon kivempi tää maailma täällä kaapin ulkopuolella. Joo. Tää on nyt ihan vaan tällainen ASMR. Semmoinen iso leirintäalue, mä oon tehnyt
reissua varten. Ostin niin kuin, tavallaan aamupalatarvikkeet ja tämän illan ruokatarvikkeet. Ja sitten käytiin vähän matkalle snäkkipalaa ja tällaista. Me varmaan käydään sitten yhteiskauppaostoksilla siellä lauantaita varten. Mä ajattelin, että me grillaillaan yhdessä. Ja en jaksa täältä nyt lähteä raahaa mitään lihoja sinne. Et sieltä kuitenkin kaupat löytyy, niin huomiselle käydään sitten erikseen siellä kaupassa. Mutta semmoiset perusjutkat mä nyt ostin täältä ihan vaan silleen, että ensimmäisenä ei tarvitse lähteä kauppaan, kun päätyy perille. Että ensimmäisenä voi vaan chillaa. Ja lapset pääsee leikkiin ja vanhemmat voi avata valkoviinipullon. Mistä mä tulikin mieleen, että enpäs ole käynyt muuten paikallisessa Alkossa. Eli pitääpä käydä siellä vielä tänään. Täällähän on siis monta paikallista Alkoa. Alkoholit eivät sijaitse ruokakaupojen yhteydessä, niin se ei ole mitään alkoholia. Eli kaikki alkoholit täytyy käydä ostamassa paikallisista Alkoista. Ja täällähän ei siis varsinaisesti mitään monopolia ole, että niin kuin alkoholla on Suomessa. Eli täällä on monta eri alkoholiketjua. Ja mä aika usein käyn semmoisella kuin Dan Murphy's. Ja Dan Murphy's on aika iso ketju. Ja mulla on sinne kanta asiakasalennuskortti. Aatelko, alennuskortti, alkoholikauppa, aikamoista. Sillä saa siis semmosia viinipullon hinnasta alennusta $5 tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten, en mä tiedä, kertyyks ne johonkin. Ei kai sen tässä ehkä. Aattelin, jos mulla on joku hirveä viinarahasto tuolla jossain. Mä en vaan tiennyt sille mitään. Ja pitkän aikaa sanoin me mieheni kanssa, että käydään siellä Dan Brownilla. Dan Brown on siis se kirjailija, mutta mä en muistanut aluksi, mikä se sukunimi on. Mä en tiedä aina Dan Brownin taustakselle. Vaikka tosiaan me kavereita naurattiin, että mä oon Dan Brown. Dan Murphy on siis se. Ja sieltä löytyy yksi suomalainen tuote. Olen tehnyt tutkimusta. Ja se on Finlandia Vodka. Kävin eilen öpöttelemässä Kyrö Distillerin ginistä. Että pitäisikö teidän tilata sitä. Ja oli jotain sillä, että joo, no ihan hauska idea, mutta ei. Okei. Mutta ehkä pitäisi mennä vähän korkeampalle portaalle opettelemaan, kuten vaan lokaalimyyjälle. Heidän mielestään ei ollut siis mitään järkeä kuljettaa sitä Suomesta tänne, että se tulee niin kalliiksi. No mitä järkeä sitä Finlandia vodkaa on sitten kuljettaa? Ei logiikka. Mutta ajattelin, että olisi hauska viedä Suomen brändiä eteenpäin, vaikka itse en Ginin ystävä olekaan. Aikoinaan siis teininä, kun ei ollut siidereitä. Aatelkaa, minun lapsuudessa ei ollut siidereitä. En ole aina vihannut olutta. Niin tuli juotua lonkeroa vähän silleen humaloitumistarkoituksessa. Ja sen Ginin maku, niin mä en pysty vieläkään siis sietämään sitä. Että silleen. Joo, ihan vaan muutaman kerran saatan pienet kännit tirvasta. Sieltä mä ajattelin Dan Murphyltä käydä hakemassa muutaman pullon valkoviiniä ja ehkä jotain olutta miehelle. Mä oon siis, kun mä en tosiaan juo olutta yhtään, niin mä oon tosi huono oloissa. Ja mä esimerkiksi meidän tupare ei ostin aivan mää vääriä olutmerkkejä. Siis semmosia, jotka maistuu jotenkin ihan kuulemma pissalle, niin nyt meillä on tullut semmosia vääriä oluita. Ruokakaapissa meidän onkin tiedä, mitä niille pitäisi tehdä, kun ei niin kukaan juo niitä. Mä oon tehnyt muuten sen kivien maalausvideon jokunen aika sitten, missä maalataan semmosia kiviä ja piilotellaan niitä ympäriinsä. Ja onnelliset löytäjät löytää, niin pitäisiköhän mä tehdä noille oluille sama.
ASMR-kanneista muistan aina, että onko mä nyt lukenut vai enkö mä ole lukenut, mutta nyt nämä kannet alkaa olla niin geneerisiä, niin mä en enää niin kuin tunnista, että onko mä lukenut vai en, mutta sitten mä vaklasin sisältä, niin ei täällä ollut mitenkään tuttua, niin en ollut sitten lukenut näitä, että mietin vähän, että olisiko mun pitänyt tehdä semmoinen luetaan lehteä ja video, kun sekin on, siitäkin ihmiset tykkää, mä itse tykkään tosi paljon semmoisesta, mutta ehkä mä luen vaan itsekseni tällä kertaa. Olisi jotenkin helppo. Mä voisin todella mielelläni lukea tuolla tuossa sohvalla pötkötelleen kahvia hörppien, jos mulla olisi nappimikki. En mä tätä pömpeliä pysty mihinkään tuohon maan päälle pistämään ja samalla lukemaan lehteen, kun sitten tää rapisee, kun se heiluu. Niin. En mä ehkä nyt sitten enää, jos mä olisin vaan tänään itsellä, niin läsnä tän lehden ajan. Joo, sama kuin mikä mulla on ollut pitkään suunnitelmissa. Ostin tällaisen alennusmyynnistä Coloring Australian Birds. Mä oon vähän tällainen, että eikö se lintu hullu? Tai ehkä se johtuu siitä, että mun isä on lintu hullu. Ja se on aina tunnistanut tosi paljon lintuja, se on Lapista kotoisin. Ja se on aina opettanut mullekin, että katsopas vaan tuolla on tuommoinen pieni tirppa lentää ja kappas kappas tirppa onkin niin pieni, ei pieni, niin sanoo tällä lailla ja sitten tiluiluttelee niin kuin sen, miten se sanoo. Niin, mä tykkään linnuista. Ja täällä on, mulla on ollut vähän niinku lemmikkilintujen työtä takapihalla. Onks mä tehnyt videon niistä? Oon mä varmaan ainakin kertonut teille niistä, kun meillä asuu tuossa takapihalla niinku, vähän niinku eri vuoden aikoina eri lintuja. Ja sit siellä on asunut semmosia magpie-perheitä ja rikinkukko-perheitä. Korpit käy säännöllisesti. Mulla on juomapiste niiden linnuille laitettu tonne taakse. Korpit käy säännöllisesti, mutta on niin epäluuloisia, ne ei vallan niinku haluu meikänkaan hengata ja jutella. Toisin kuin esimerkiksi magpie, jotka on ihan mahtavia lintuja. Voisin tehdä näistäkin muuten ihan oman videonsa. Rova Perheilin lintuystävät. Ideoita pursuille. No joo. Niin tätä mä ajattelin, että mä teen teidän kanssa joku päivä. Elikkä tää on ihan värityskirja. Semmoinen tavallaan oksista ja heinänkorista kyhätyn pesään, semmoisen pienen palluraisen näin.